nauhoituspiele vai? On jo. Päivä. Päivä. Tai oikeastaan ilta ja. Meillä pikkusen muuttui setupi ihan sen takia, että siivottiin tässä aika paljon. Ja sitten tuo toinen kone niin tekee jostain kumman syystä. Siinä on tupla ydin näytissä, ei suostu toimimaan meidän kuvaussoftan kanssa kunnolla. Niin niin joutuu toisella koneella nyt pelloamaan, kun te tökii koko ajan. Niin me on. Peli ei töki, mutta video tökii. Ei renderoi jostain syystä kunnolla. Niin. Mm. Ja nyt meillä on molemmilla kuulokkeet päässä. Te varmasti kuullaan joka ikinen kilahus. Ja tää on Cry of Fear ja jakson nimeä en muista, siis jakson numeroa en muista, mutta se on vitonen. Jatkakaamme. Jatkuu. Vähän pienemmälle. Pikkusen pienemmälle. Vielä. Siinä on. Saakeli, jos sä eikä jotota lattaa. Sain, niin me ollaan nyt tässä hevon perse. Eikö hetkinen, jäikö tää tähän vielä? Jäi. Siellä kellarissa ollaan nyt. Minnekä sinä menit tästä? En muista enää yhtä. Niin. Locked from the other side. Et sinä mitä varmaan jatkanut edes tästä eteen. Mä jätän, ettei se vaan tuo. Mikä tuo ääni on? Mikä ääni? En vissi mikki jatka. Nyt sinne ykkössä. Sinne minä menin. Basementtihän me oltiin menossa. Varo! Mitä kuka on missä? Mitä vittua? Se ämmä on siellä nurkan takana. Eiku hetki, niin mitkä mulla on kuikit? Kolmonen ja kakkonen. Niin. Okei. Okay. Sulla on heltti ihan vituun vähän. Sen takia tähtää päähän, se on sinne nurkan takana se ämmä. Kävihän minä täällä. Eiku vituut. Tää oli tää vitun vesipaikka. Kävin me tässä, joo, kyllä. Ei siinä on mitään siinä huoneessa, ja näihin ei pijässä muistakseni kokkeile nyt etees. Rähtikö se ovi sitä, vai pitikö se ei. Köyli sinne. Ei, nyt ollaan täällä. Eihän se voi olla mahdollista. On se. Ei, kun mihän tulin tänne ja menin täältä sinne, just sinne mistä. Sun pitää mennä sinne takaisin, missä minne menit. Mitä vittua? Me sovetin sinne, kato aikaisempaan paikkaan. Joo. Kyllä, minä menin tästä läpi ja sitten menin sinne. Mut sieltä. Ja se sovetus loppui tähän. Tässä oli savepointti. Sä sovetit vaan tähän. Sä tulit niin tähän takaisin. Ja sovetit tähän näin. Niin, kyllä. Tää on se vanha save. Pystynkö minä savettamaan tähän? Pystyt. Jos tupla klikkaa. Niin. Mä kyllä ymmärrän mitä hyötyy, mutta Locked from the other side. Ja pakko mennä takaisin jonnekin. Sillä hissillähän sinne luultavasti on pakko päästä sinne basementtiin. Koska sehän pyyttää sitä koodia siinä. En päästä minnekään muulle kuin tuonne. No sit se on pakko mennä sinne, kyllä. Takaisin päin. Täällä kuuluu se vitummonen kirkasu äsken. Kuulisi aika häiritsemättä.
Täältä ei pääse minnekään muualle kuin sinne päätyovelle. Niin ei pääsekään. Eli täältä on vaan lähettävä siis vissi ylöspäin. Mä entäs se hissi? Stakkiin tompeen. Mulla kyllä loppuu panoksi tästä. Niin loppu. Tähän mennään. Se ei pärjää niille nykyisille puukolla. Tai sitä pitää, kun sulla on heltit vituun vähissä. No, ihan miten vaan kokeile. Reach the basement. Mistä vituusta? Siellä yhä ylimmässä kerroksessa on se. Katohan niitä lappuja, mitä sulla on. Kuulosti vaan ukkoselta. Tuut. Nää oli ne koodit. Ne noteesit. Trick Disney. Kolme. Olisiko näistä mitään niinku? Ei. Ei näissä oo mitään, nää on vaan jättä. Niinku on tommosia. Pysinkö mä tonne? Tii. Ollaanko mä oltu täällä? Ollaan. Täältähän minä tulin sinne loppupeleissä. Kyllä minua kato, mä katon sitä pelliä. Tuo on kerätty tuo lappu. Mitä ei sitä tiedä, vaikka täällä olisi tuolla. On musiikki. Se on vaan säikyttääksä sinne. Minähän en sääky mistä. Älä. Okei. Okay. No tai kakkonen. Tää on tää kakkonen. Miten, minun mielestä sinun pitää mennä takaisin sinne stairwayhin, mistä tulit. Niin, koska nyt pääset tänne ennen. Pääset sen sieltä kiertämällä, mutta... Enkä pääse noitten... Mennä sinne ylimpään kerrokseen. Jos lappu tuu... Kullukopiinne. Mm. No, sen, niin... Ei tässä ollut mitään. Tää äimellä on tuolla. Tuollakaan en mulla käyty jo. Tää on... Eikö tuosta ovesta pääse minne? Tästä. Ei kun sitä toista. Sitä vastapäästä. Tuosta. Odota. Mikä nyt on? Ei se nyt niin tuskasta ole. On se. Ei. Siihen pitäisi olla se koodi. Otetaan siihen 2667. Ihan hupina. Ei se niin helppoa voi olla, mutta... No, se on kolmenumeroinen koodi. Oli pakko kokeilla. Eikö näistä nauteista sitten ole mitään hyötyä? Siihen... En uista ainakaan noista alkupuolen kompaa. Siihen koodi. Ei. Mitä vittu? Se murina kuuluu siitä alemmasta kerroksesta. Kai se vaan pitää... Täällä kuuluu tää vede. Kokeillaan mennä sinne nurkkaan uudelleen. Tai sitten tuonne. No mene sinne. Lipas. Sä oot nyt tässä. Okei. Okay. This weren't here before. Ja tästä myös minkä. Ei pääs. Tämä on tuskasta paskaa.
peli on olemassa. Ei tästä menet sitten, ei muulle ei pääse ennen kuin tänne. Siitä vaan sisään. Älä vittu. Minä kyllä tulin täältä, mutta minä en silti ymmärrä, että se kävit just siellä. Joo, niin kävi. No, minä tulin siis tuosta. Ei, kun minä tulin tuolta sieltä. Mä tulin. Se M tuli sieltä avulla, sieltä tuli. Skarveisi. Mitä vittua? No, on kyllä ihan ihme sokkela. Sulla on mitään erikoista varoita muuten nyt mukana, kun en muista. Basement key. Kiista toi basement. Olisikohan niitä voinut käyttää? Minne? Johonkin niistä ovista, mistä me päästä. Ai niin, vittu siellä basementissä. Voi vittu, mitä seppoja taas. Siellä missä on se savajapakka. Kaikki ne kierreportat alas. Mitä vittua? Sinne alas. Ei kun. Tuonne. Sinne. Sinne. Ja mistä on vesi nyt päästä? Tuostako? Sinne. Ja rappuset alas. Sillä mitä tulee. Päästäänkö mä esimerkiksi tästä? Ei, kun siellä on ne kaksi ovea tässä. Niin tuohon niin pitää siitä käyttää se avain kyllä. Mitä vittuun idioottia me oikeesti ollaan? Liian hiljasta. On. Ihan vitun liian hiljasta. Hän oli ihan vitun perseestä. En halua. En halua, saapana. En halua, vittu. En halua. Vittu säikyttelee. Ikävää ja pimeää. Mene. Vittu, et ei voi olla noin tuskallista. Kyllä se ole vittu. Se niin paha on ollut. Ai liian. Tullaan. Ala, vittu, tule tänne vittu. Tap mouse yks to resist. Mitä vittu? Se olisi pitänyt rämpätä ykkösnappi. Mouse nappasi. No et kerrannut rämpätä siinä vaiheessa vielä, kun et sinä älynnyt sitä heti sitä. Vittu tuo oli. Resist niinku suicidalla, jotta. Siisti. No niin, otan nyt se. Ei se ollut puska niin paha. Puska hiki, saatana. Tuo oli paha. Glock 19, 8 millinen. Okei. Okay. Nyt jos sitä lipaasta sitten vittu. Mitä jo? Se lipasta, mikä käytti. Ihan sama. Siellä on se yksi lipastakaan. Kun minä menisin sanoa, että olisiko pitänyt tallentaa uudestaan. Minä arvelin, että no. Vittu, tuo oli kyllä oikki sitten. Tuossa on se lipas. Saatana, tuo oli paha. Oli oikkisti. Tuo on mikään jumpscare. Ei, mutta kun vittu. On pelottavia tuommoiset, saatana. Mun pitää rämpätä sitä hiirtä, kun heikko päänne sitä ampumisnappia. Menee nyt vittu sinne. Se tullaan tuohon. Tullaanko nyt? Rämpärä. Suicidal influenza, mitä vittua? Siisti M. Mä en saa sitä ennen duaaliin tuota puhelinta.
Valvielle. Kiitos. Mulla on panoksi NA2. Eikö vittu reload? Niin, panna kolmosta ja lattaa se ase ja sitten otat uudelleen kakkosta ja kolmosta. Näin. Saatana, tommoset on pelottavia vittu. Minun kahtelen vaan mäneen. Tänne on pahoja. Mielenkiintoista. Rämppä. Kuulostaa vittu. Millä koet? Sinulta sängyssä. Ei. Tupakii. Takana. Pitää se... Pellaa nyt vittu. Saatana. Et vittu tee tuota. Kumpa saattaa saatana. Tuo. Jottaa. Rauhoitu. Paniikki kohta saatana. Ei tule. Tää osata voittaa itse. Mä en kuulosta hyvältä. Se jopa joku katuu vai? Ei ku... Mitä vittua? Ei helvetti. Tämä nyt ei vaikuta niinku... ollenkaan hyvältä. Siellä on jotakin. Varmasti on jotain siellä. Mennään vaan sinne Ei nä... Oot vaan käynyt kohta. Tää vittua missä kukaan perkele. Käy kahtomassa nyt se äskenen huonossa. Tuossa. Vitussa, käy kahtomassa sitä. No, käy nyt vittu kahtomassa, idiootti, kun siellä voi olla jotakin tavaraa. Siinä tulee... Eikä tule. Siellä on lipas, siellä on syringi. Vähän on video player. No niin, siellä on sitten video. En halua kahtoa sitä. Se on vaan katsottava. Ota se syringi. Niiden videoplayerit on viivit. Ai niin, mä pysin kahtomassa saveen pointin. Se on DVD-soittimia, mutta ei kyllä vittu video. Mä pysin kahtomassa sinä vitun saveen pointilla. Se on videoplayeri, se on tapetrekorderi. Mikä on, kun vittu se on radio. Ota se syringi. Ai vittu, mikä se. Nuuhi. Vittu kun eppana oloksia saatana. Kummasti helpottu. Nyt menet sinne lammasta otot. Mikä tapaa se yhden paskan? Mikä tuli tässä ensimmäisenä? Mitä vittu? Mitä sinä säikit? No minä oon ihan vitun heikko hermonen. You unlock the door. Ha. No tässä. No joo, se tuli sitä toista ovesta. Mutta eikö tuo nimenomaan oo siis... Tuo... Tapeen. No, et sinä siihen voi videoa tulkki. Kasetti sä voit. Kasetti, minähän sanon. Minnekäs nyt? Sinne.
No sit mitä vittua. Sinne jatkata eteenpäin. Pysykö siitä? Tala. Noin. Sulla on kolmosessa se. Niin on. Perkele. Vittu kun on tuskaa ikivallo käsiinsä ihan... Koko vitu läppäri on ihan märkä. Niin minä en ihan oikeesti tykkää yhtä tämmöistä. No niin, no menee. Rauhoitu, hyvä ihminen. Mitä? Ei, mä en pitää mennä tuonne, missä mä tullut jotenkin. Tänne. Täällä löytyy vissiin jostain sitten jotain. Niin pitää mennä takaisin tuonne. No se sovetit jo. Sulla avaimia nyt tai mitä? Ei. Kyllä sen pitää videoplayeri löytää. Muistatko yhtään, olisiko ollut niissä kämpissä, missä käyt? Niin ei se ollut kuin DVD-soittimia minusta. En muista yhtä kämppä. Me olisin sanonut, jos olisi ollut VHS. Koska VHS on nostalgia. Mä en päässyt muulle kuin tuolla. Joka vitun vaiheessa säikähtää samalla tavalla, että kun oottaa jotain paskaa. Tänne on helvetin ahistava peli. Ei täällä oo mitään. Ei ookaan, mutta kun... En mä usko, että sun pitää tänne tulla. No mietän mä päästä muualle. Minne sitten? Sä tulit väärästä puolesta pois. Mikä tullu? Mitä vittua? Mikä tullu, kun mä tulin täältä tänne alun perin? Mä tulin täältä. Ei mä päästä minnekään muulle kuin tuonne. Eikö? Ei. Tää on vaikka. Sieltä pääsit näihin. Ja mä menin tuolta takaa. Se vielä siellä, oisko siellä joku? Minun mielestä siellä... Mä nyt usko, että pitää takaisinpäin lähteä, kun et on vittu videon takia. Vielä ehtimme, että on vittu videosoitinta. Minä en tiedä, voihan se olla. Nee. Oho! Satana! Perkele! Vittu! Persessi! Kuole vittu homo saakeli! Mitä vittua? Ei se oo pausella, vaikka se on noin. Niin, mutta se ei tee mitään ennen se paska. Mitä vittua oikeesti tapahtuu? Sulla on ne... Täällä. Ykköstä ja kakkosta painat. No. Pukaasi jotenkin vissiin, että se ei niinku... Se kuoli, mut se ei hävinny heti. Eli tänne pitää mennä. Älä ota pistoli, kun sulla panoksi. Saatana, kun minä säikelin tuota. Minä arvasin, että tänne jonne pitää tulla takaisin. Säkäin tota aivan vituun pahasti. Siis... Mene säkähän sinnuun joka kerta. Ei kun mä ihan oikeesti, minä en tykkää tämmöstä. Ei sen takia mä en tykkää vittu kauhua elokuviistakkaan. Pellaa vittu. Tämän takia mä tykkää kauhua leffoistakkaan. No mitään. Tänne. Sinne vaan. Vittu, ole hiljaa. Du.
Äänittää uudestaan tää paikka. Täällä on eri musiikki. Ja me mentiin tänne. Ja täältä me mentiin tonne. Oliko näin? Mutta kun olisi päässyt minnekään niissä ovissa. Kokeile nytte. Jaa. Sanoin, niin emme päästä täältä niinku... Nyt sä oot siellä savajapaikassa. Mitä vittua oikeesti? Sekavaa ja pimeää ja ikävää. No mene sitten sinne minne piästä. Mä pystytkö sen kahtomaan sen nauhan vittu? Pitääkö mä ehti niinku... Ei pysty. Mutta jotenkin tuntuu, että sinne pitäisi mennä tuonne, niin kuin, missä se tuli se skeeri koska. No en usko, kun ei ole avaimia, ei mitään. Tai sitten niitä voi tulla randomisti. Niistä voi tulla randomillakin. Tuo se oli aksi. Vai pitäisikö jättää tänne niin kuin tähän ja tähän seuraava sitten. Tää vois olla. Se vois olla tässä. Koska... Tää menee muuten niinku... Minä juoksen vaan samaa paikkaa itse ja sinä saisit vuorostasi juosta. Samojen paikkojen juoksemista. Selvää. Joo, eiköhän tämä ollut tässä. Vaihdetaan hallaa ja palataan. Näin. Tässä.